No aloitin kouluun sellaisessa pienessä kansainvälisessä koulussa, jossa tehtiin ilmiöpohjasta oppimista. Ja me muun muassa ensin tutkittiin sitä, että miten ankamunia voitaisiin hautoa. Ja sitten me rakennettiin inkubaattori ja haettiin oikealta tilalta oikeita ankamunia ja haudattiin niitä ja katsottiin niitä aina valoa vasten siellä, että miten se ankka siellä sisällä kehittyy. Ja sitten niistä oikeasti kuoriutui joitain ankkoja ja ne kasvoi siellä meidän luokkahuoneen takana pihalla ja sitten ne lopuksi vietiin meidän kouluun kokille ja syötiin. Siin siinä tuli tosi konkreettisesti sellainen niin kiertokulku ja sitten opiteltiin ihan oikeita asioita, nähtiin käytännössä, miten asiat tapahtuu. Niin se on jäänyt mieleen silloin 5-6-vuotiaasta tähän päivään. Eli 90-luvun alussa. Niin, joo. <laughs> Aika muista. Ähm, mun rakkain koulun on siitä, kun mä oon ollut viidennellä luokalla ja mulla on ollut ihana opettaja, joka on ollut tosi hyvä monissa asioissa, mutta aivan surkea kuviksen opettaja. Ja, ja tuota, Osmo, niin, äh, se pisti meidät piirtämään ensimmäiset muutama viikkoon jäämäisötsijä. Ja mä olin tosi raivona siitä. Mä menin viidesluokkalaisen itsetunnella sanomaan, että tämä ei käy, että mä haluan parempaa kuviksen opetusta. <laughs> ja Osmo kaikessa viisaudessaan sanoi, että no suunnittele itse parempi kuviksen kurrikulumi ja se Into, millä mä rupesin suunnittelemaan mun luokkatovereille niin kuviksen opetusta, että me opeteltiin ihmisten mittasuhteita ja värioppia ja me suunniteltiin omat tamagotchit kaikille, eli tavallaan alkeellista käyttöliittymä suunnitelmaa, niin antoi mulle itsevarmuutta ja semmoista minäpystyvyyttä, että osaan tämän asian ja varmasti jos mä olisi mut pelastanut, jos, jos, tota, jos olisi meidän on mennä huonosti, mutta mut jotenkin se, että, että viidesluokkalla se annettiin niin paljon vastuuta, että kyllä sä tämän osaat ja, ja pystyt selvittämään, se on ehkä paras koulumuisto.